3, Nikola Inha, 46, Santeri Roppanen, 50, Jermu Virtanen. Milo! Keskikenttä makaa 4. Keskikenttä. Peitto! 4 kuntia. Thank you.
Come on, Mauro! Jes nokke, paina nokke! Come on! Mene! Hei! Nokke on saanut. Hyvä jokerit! Hyvä musu! Yeah!
chanssi siellä. Ei jumalauta. Oskar! Ei vittu. Musu, veljet, veljet, musu! Defense! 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 Defense!